Erilaisia Airsoft-aseita on markkinoilla ihan älytön määrä. Ja varsinkin ensimmäisen mallin valinta saattaa tuntua todella haastavalta. Mut ei mitään hätää, tässä videossa me käydään läpi, että mitkä näistä kaikista olisi meidän mielestä parhaat valinnat, varsinkin aloittelijoille. Ensimmäisenä meidän listalta löytyy Specna Armsin SA-F14 Flex Gen 2 XASR. Aikamoinen nimihirviö. Specnalla on ihan älytön määrä erilaisia Flex-malleja, joiden erot on loppupeleissä aika yksinkertaisia. Erot tulee siinä, että onko ne ensimmäistä vai toista generaatioa, ja löytyykö niistä HAL-etu vai XASR. Muuten erot onkin sitten lähinnä visuaalisia. Tämä kyseinen F14 päätyi listalle, koska tämä on tätä jälkimmäistä generaatioa. Eli sisältä löytyy valmiiksi kestävämpää rataslaatikkoa, parempaa hoppia. Sen lisäksi XASR-piiri tekee tästä todella helppokäyttöisen, ja pikajousen vaihto mahdollistaa tehojen vaihtamisen eri tehorajojen mukaan tosi helposti. Nailonkuidulla vahvistettu polymeerirunko tekee tästä oikeasti yllättävän kestävän ja laadukkaan tuntuisen. Eli kyseessä ei ole mikään muromuovirunko. Tämä kestää hyvin käyttöä ja samalla se tekee tästä tosi kevyen, painoa täällä on vaan joku noin 2 kiloa. Näiden perusominaisuuksien lisäksi F14 on mun mielestä tosi hyvä kompromissi pituuden suhteen. Tämä on sopivan kompakti, että tämä on hyvä käyttää sisällä, mutta tämä ei ole kuitenkaan se kaikista lyhyin. Eli sopii todella hyvin nuoremmille harrastajille niin kokonsa kuin painonsakin puolesta. Toinen merkittävä syy on totta kai tämän hinta. 150 hinta tekee tästä ehdottomasti markkinoiden edullisimpia vaihtoehtoja, joilla on helppo ja järkevä lähteä aloittaa Airsoft-harrastusta. F14 ei ole listalla sen takia, että se olisi välttämättä se teknisesti kehittynein vaihtoehto, vaan enemmänkin sen takia, että siinä saadaan todella edullisessa paketissa just ne ominaisuudet, mitä hyvältä ensimmäiseltä Airsoft-aseelta tarvitaan. Mut mitä tapahtuu, jos me nostetaan budjettia satasella? Seuraavassa mallissa lisähinta ei mene hienompaa ulkonäköön, vaan oikeastaan tonne kuoren sisälle, ja sen eron huomaa kyllä heti. Vielä ei päästy Flexeistä pois, nimittäin nyt löytyy SA-F05 Flex Gen 2 PLDC haletu. Siivosta aika monen nimi onkin. Tämä kyseinen malli päätyi listalle sen takia, että asuu todella mielenkiintoiseen kohtaan markkinoilla. Kyseessä ei ole enää tavallinen perusedullinen Airsoft-ase, mutta hinta ei ole vielä lähelläkään noita NS Premium-malleja. Suurin ero tämän ja F14 välillä löytyy moottorista ja HAL-etu liipasin yksiköstä. Käytännössä tämä ampuu nopeammin kertatulella, tämä ampuu nopeammin sarjatulella ja HAL-etu tuo mahdollisuuksia ohjelmoida tätä, muun muassa jousen esiviritystä ja liipasimen herkkyyttä. Tästä hintaluokasta joiltakin kilpailijoilta löytyy jo metallirunkoa, tästä löytyy Flexistä tuttu nailonkuidulla vahvistettu polymeerirunko. Polymeerirunko tekee tästä kevyen ja samalla vapauttaa sitä budjettia käytettäväksi vähän poikkeuksellisempiin sisäosiin, kuten just tuohon harjattomaan moottoriin. Harjaton moottori on huoltovapaampi ja tehokkaampi, mitä perinteinen harjallinen moottori, mitä suurimmasta osasta Airsoft-aseista löytyy vielä. Koska tämä on Flex Gen 2, täältäkin löytyy AETHER rataslaatikko, joka tulee kestämään todella pitkään käyttöön. Löytyy Magnus TDC-hoppi, jolla osuu pitkälle. Helppo pikajousenvaihto ja ohjelmoitava HAL-etu tekee tästä todella modernin ja vertansa vailla olevan vaihtoehdon tässä hintaryhmässä. Tää on ihan loistava valinta semmoiselle henkilölle, joka haluaa jo siltä ensimmäiseltä Airsoft-aseelta hiukan enemmän ominaisuuksia ja suorituskykyä. Sitten viimeisenä, mutta ei missään nimessä vähäisimpänä, meidän listalta löytyy SAP20 Aster 2, eli Specnan Prime Aster 2. Isoin ero tässä oikeastaan on tuohon edelliseen PLDC Flexiin verrattuna, että tästä löytyy metallinen runko, tästä löytyy tarkkuuspiippu, portattu sylinteri, työkaluton pikajousenvaihto ja Aster 2 HAL-edun tilalla. Eli tämän pystyy puhelimen kautta ohjelmoimaan sen sijaan, että se tapahtuisi liipasimen vedoilla. Tekee käyttökokemuksesta entistä helpomman ja modernimman. Eli tämä jonkunnäköinen hyppy hinnassa ei mene pelkästään tähän metalliseen runkoon, vaan sillä saa myös muita ominaisuuksia lisää. Rungot, näissä on hyvin viimeistelty, kaikki istuu hyvin yhteen. Ja mun mielestä hyvä puoli tässä on, että tässä ei makseta mitään kalliita Daniel Defensen lisenssejä, siihenkin uppoaa äkkiä muutama kymppi. Suorituskyvyltään Primet on ehdottomasti tällä hetkellä markkinoiden kärkeä. Tästä NS Premium-luokasta löytyy myös muita varteenotettavia vaihtoehtoja, kuten Syma Platinumia tai voisipa nostaa Novritsin SSR 4 MK2 tuohon mukaan. Molemmista löytyy metallirunkoa, todella kovaa suorituskykyä ja muutenkin moderneja teknisiä ominaisuuksia. Tämä Prime saattaa maksaa vähän enemmän, samalla se vie ominaisuudet yhden askeleen pidemmälle. Harjaton moottori tekee tästä tosi nopean ja mukavan käyttää.
Aster 2 tekee tämän säätämisestä tosi helppoa ja vaivatonta. Ihan niin kuin työkaluton pikajousenvaihtokin. Vahvistettu Aether-rataslaatikko kestää todella pitkään ja on tosi suorituskykyinen. Ja TDC-hoppi nostaa myös raskasta kuulaa ja ampuu tarkasti pitkälle. Tämä P20 valittiin tälle listalle ennen kaikkea siksi, että se tarjoaa mahdollisimman valmiin kokonaisuuden pelaajalle, joka haluaa aloittaa harrastuksen parhaalla mahdollisella sähkötoimisella Airsoft-aseella. Eli siis, jos sä haluat mahdollisimman yksinkertaisen, edullisen, mutta toimivan Airsoft-aseen, SAF-14 on turvallinen ja hyvä valinta. F05 PLDC tarjoaa taas sitten enemmän suorituskykyä, säädettävyyttä, hiukan kalliimpaa hintaa. Prime taas tarjoaa viimeisen päälle suorituskykyä niille, jotka haluaa parasta. Pelkkä Airsoft-ase ei kuitenkaan riitä vielä harrastamiseen. Tällä videolla käydään läpi 5 erilaista hankintaa, jota aloittelijan kannattaisi miettiä. Eli käy kurkkaamassa se, tai siitä käy katsomassa joku näistä.